voinut lähteä ryöstää pankkiin, koska kiinni oltais jääty. Kyllä. Ensimmäinen startti oli poliisivoimain näytöstä. Oli saatava revanssi. Ja lähtö tapahtuu, olosuhteet ovat todellakin täyden. Nyt saat paremman lähdön. Kerta kaikki on loistava lähtö. Peli tasoittuu aivan selvästi, mutta Järvinen tulee rinnalle, menee ohi, kiihtyy, ei saada mitenkään ei painoa rajan. Ei saada ihan loppuun. Saadaanko vielä? 220, 230, 240, 250, ohi mennään, juuri ja tasoitus. Yes! Nyt voitettiin pallo.